Faktat. Pääkaupunki on Pariisi, kieli on ranska, valuutta on euro, väkiluku on 61 miljoonaa asukasta, pinta-ala on 549 000 neliökilometriä, valtiomuoto on tasavalta ja Ranska on EU-maa. Eiffeltorni on Pariisin suosituin nähtävyys. Eiffeltorni rakennettiin vuonna 1900. Ennen Eiffeltornin pystyttämistä sen rakenteita testattiin Suomessa Valassaarten majakassa. Rakentajan Gustave Eiffelin mukaan nimetty torni on Pariisin symboli. Koska Eiffeltorni on maailmankuuluisimpia rakennuksia, se on nähty elokuvissa ja videopeleissä. Torni avattiin yleisölle vuonna 1889, minkä jälkeen siellä on vierailut yli 240 miljoonaa kävijää. Valmistuttuaan torni oli 40 vuoden ajan maailman korkein rakennelma, kunnes menetti tittelin vuonna 1930 New Yorkin rakennetulle 319-metriselle Chrysler Buildingille. Notre Dame on suuri, 5-laivainen katedraali. Siinä on 2 suurta kelloa, jotka rakennettiin vuonna 1210–1250. Pariisin Notre Dame rakennettiin 2 vanhan kirkon rauniolle. Sen rakennutti Pariisin piispa Maurice de Saly. Rakennustyöt aloitettiin vuonna 1163 ja saatiin valmiiksi varhaisella 1300-luvulla. Notre Dame on vaurioittunut useita kertoja. Arkkitehti Viollet Leduc entisti katedraalin vuosina 1245–1264. Notre Dame on nykyään suosittu matkailukohde. Sisäänpääsy on ilmainen, mutta näkölakierros on maksullinen. Kierrokselle voi joutua jonottamaan useita tunteja. Katedraalissa vieraili vuosittain 14 miljoonaa matkailijaa. Louvren taidemuseo on suurin Pariisin museoista. Sen pinta-ala on yli 160 000 neliömetriä, josta 58 474 metriä on omistettu museon näyttelyille. Rakennus on entinen kuninkaallinen palatsi. Louvre on yksi maailman vanhimmista museoista ja 3. suurin pinta-alan mukaan mitattuna. Louvren on sijoitettu eräitä maailmankuuluisimpia teoksia, kuten Leonardo da Vincin Mona Lisa. Vuonna 2013 museossa vieraili 9,3 miljoonaa kävijää. Museo sijaitsee aivan Pariisin sydämellä ja Seinäjoen oikealla rannalla. Louvren edessä kohovasta lasipyramidista on tullut suosittu nähtävyys, jota ympäröi 3 pienempää pyramidia. Sen on suunnitellut kiinalaissyntyinen yhdysvaltalainen arkkitehti E.M. Pei. Riemukaari on yksi Pariisin kuuluisimmista nähtävyyksistä. Napoleon Bonaparte aloitti sen rakentamisen vuonna 1206. Rakennelma valmistui vuonna 1236. Ulkopuolella sitä koristavat monet kohokuvat kuvastamassa sotia, jossa Napoleon oli mukana. Riemukaaren alle on sijoitettu ensimmäisessä maailmansodassa taistelleen tuntemattoman sotilaan hauta. Riemukaari sijaitsee Pariisin länsiosassa Place Charles de Gaulle-nimisellä aukiolla. Alkujaan Riemukaari sijaitsi Pariisin rajalla ja oli porttina aiemmin 1780-luvulla rakennetulla kaupungin muurilla, jonka kohdalla on nykyisin Pariisin keskimmäinen boulevardien kehä. Ranskalainen keittiö tunnetaan laadukkaasta ruoasta ja runsaasta valikoimasta. Ranskan perinteisiä ruokaa ovat etanat, vahvat juustot, sipulikeitto, erilaiset pakeet, osterit ja monet muut ruoat. Usein ranskalaiset aloittavat aterian patonilla ja syövät patonkia koko ruoan aikana. Ranskalainen viini on myös hyvin kuuluisaa ja laadukasta. Ranskalainen ateria koostuu 4 eri ruokalajista: alkupalasta, pääruoasta, juustosta ja jälkiruoasta. Macarons on pieni ranskalainen leivonnainen, joka on valmistettu kananmunan valkuaisesta, mantelijauheesta, tomusokerista, sokerista ja väriaineesta. Eclairit ovat pehmeitä, makeita ja pieniä leivoksia. Eclairit ovat pikkulan muotoisia. Niiden päällä on kuorte ja sisällä moussea. Kuuluisimpia eclair-leivoksia ovat esimerkiksi suklaa lakritsi ja mansikka valkosuklaa. Croissantteja on melkein joka kahvilassa. Niiden sisällä on joskus sulatettua suklaata. Ranskalaiset syövät yleensä keittoa ennen pääruokaa. Ennen vanhaan keitot olivat kasviskeittoja, mutta nyt keitot ovat lihaisempia ja runsaampia. Ranskan perinnekeittoja ovat esimerkiksi sipulikeitto ja tomaattikeitto. Sipulikeitto on pilkutusta sipuleista, erilaisista mausteista ja kermasta tehty keitto. Sipulikeittoja on erilaisia, esimerkiksi juustoinen sipulikeitto ja knorr-sipulikeitto. Knorr-keitto on normaalia sipulikeittoa, mutta siihen on valmistettu erilaisia meren eläviä. Lähteet: www.wikipedia.fi. Viikari Kati, Ranska.